Tämä on Korporaatio. Herra, 2014 elämme vapun aaton aattoa ja käsillä vajaan kuukauden kuluttua on europarlamenttivaalit. Yksi kirkkaimmista läpimenijöistä etukäteen on aamun vieraamme Jussi Halla-aho. Tervetuloa. Kiitos. Vaalit 25. toukokuuta ja väittäisin näin, että Alexander Stubbin ohella kuulut siihen kahteen armoitettuun, joiden läpimenosta ei pitäisi olla mitään epäselvyyttä. Onko itselläsi sama fiilis? No, itselläni ei ole koskaan ollut tarvetta arvailla vaalituloksia. Ne näkee vaali-iltana varmuudella. Spekulointi on aivan turhaa. No niin, Jusa. Semmoinen homma, että puhutaan tästä Suomen taloudesta ja irtisanomisuutisista ja lomautuksista ja vastaavasta. Lemminkäiseltä tuli eilen ikäviä uutisia ja näin poispäin. Niin mistä saamme sellaisen teollisuuden, mikä nostaa Suomen tästä suosta? No, Euroopalla ja Suomella siinä mukana on krooninen kilpailukykyongelma. Ollut oikeastaan koko sen ajan, kun kolmas maailma on tullut mukaan globaaliin kilpailun rautaesiripun kaatumisen jälkeen. On asioita, joille me emme voi tehdä kovin paljon, kuten se, että tuottava työ on karkaamassa tai pitkälti jo karannut halvempien työvoimakustannusten maihin, kuten Aasiaan. Sen, mitä Euroopan tässä tilanteessa pitää tehdä, on ensinnäkin tietenkin se, että se ei sabotoi entisestään omaa kilpailukykyään esimerkiksi liian kunnianhimoisilla ja yksipuolisilla ilmasto- ja ympäristötavoitteilla, koska niiden tuloksena tuotanto ainoastaan siirtyy jonnekin, missä ne tavoitteet ovat vähemmän kunnianhimoisia ja kokonaisvaikutus on oikeastaan ympäristön ja ilmastonkin kannalta huonompi. No sitten Suomen pitää suhteessa muuhun Eurooppaan pitää huolta siitä, että meillä säilyy kilpailukyky. Tällä hetkellä meillä on erittäin huono kilpailukyky suhteessa paitsi EUn ulkopuoliseen maailmaan, niin myös moniin muihin EU-maihin, esimerkiksi Saksaan. Et meillä puhutaan paljon siitä, että meillä työvoimakustannukset on liian korkeat ja niin ne ovatkin, mutta ongelma ei ole palkoissa, vaan työvoiman sivukuluissa, erilaisissa pisteveroissa, maksuissa, muissa, jotka vievät yritystoiminnalta toiminnan edellytyksiä Suomessa. Kuinka paljon Saksassa esimerkiksi on sitten työvoiman sivukulut pienemmät kuin Suomessa? No siellä on hiukan erilainen perinne työmarkkinaosapuolten välisissä toimissa. Että siellä on selkeämpi käsitys työnantajapuolella ja työntekijäpuolella yhteiseen hiileen puhaltamisesta. Toisin sanoen pyritään sellaisiin ratkaisuihin, joiden kokonaisvaikutus kaikille on myönteinen. Että meillä on ehkä enemmän lähdetty aina siitä, että meillä palkankorotukset ei ole sidottuja tuotannon kasvuun, vaan ne on puhtaasti poliittisia, mikä on johtanut semmoiseen inflaatiokierteeseen, ja sitten on voitu korjata omaa kilpailukykyä tekemällä ulkoinen devalvaatio jossain vaiheessa. Eli syyttävä sormi kohdistuu nyt, jotenkin tulkitsen näin, että se kohdistuu AY-liikkeen suuntaan. No tuo oli vähän tuommoinen provokatiivinen. No se oli provokatiivinen, mutta siellähän, ja tietysti EK:n kanssa yhdessä neuvottelemalla, siellähän palkankorotuksista päätetään, ei niinkään eduskunnassa tai europarlamentissa tai missään. Joo, me elämme nyt hiukan toisenlaisessa maailmassa kuin missä me totuimme elämään sotien jälkeisenä aikana. Ja meidän on pohdittava entistä tarkemmin sitä, että mihin meillä yksinkertaisesti on varaa. Siis mitä tulee hyvinvointivaltion rakenteisiin ja tämän kaltaisiin. On tietysti vaikeita asioita. On poliittinen itsemurha ryhtyä kajoamaan tai edes ehdottaa kajoamista saavutettuihin etuihin, koska saavutetuista eduista tulee ihmisten mielissä perusoikeuksia ja ihmisoikeuksia, joita ilman ei kerta kaikkiaan voi elää. Ja eihän se nyt näin ole, että meillä on kasvatettu systemaattisesti hyvinvointivaltiota viimeisten vuosikymmenten ajan, ja se on raskaampi kuin koskaan. Niinhän se on. Siinä olit ihan oikeassa. Okei, no mutta mitä pitäisi tehdä? Purkaa sitä, niinkö? Jos tämä on tilanne kerta. No kuten sanottua, Euroopan on ennen kaikkea esimerkiksi energiapoliittisilla, ilmastopoliittisilla, ympäristöpoliittisilla toimilla huolehdittava siitä, että täällä on kannattavaa yrittää, että täällä on kannattavaa tuottaa ja näin edelleen. Ja sitten meidän täytyy joka tapauksessa jossain vaiheessa pohtia erilaisten tulonsiirtojen ja maksuttomien palvelujen osalta sitä, että onko meillä varaa tähän kaikkeen, mutta ennen kaikkea meidän pitää tukkia sellaisia rahareikiä hyvinvointivaltiossa, jotka eivät
joita ei voida pitää ensisijaisina. Ennen kaikkea nämä koskevat tietysti tulonsiirtoja Suomen rajojen ulkopuolelle. Ne ovat se, mistä pitää aloittaa. No niin, nyt päästään sun leipälajiin hetken kuluttua. Eli siis kaiken pahan alku ja juuri on tietysti se, että Sahara eteläpuolisesta Afrikasta tulee joku tänne ja hänelle maksetaan. Se on tietysti ongelmien alku ja syy. Mutta saanko kysyä sellaista, Jussi Halla-aho? 2,5 vuotta sitten elokuussa oli tämä Facebook-kirjoitus, missä sä kirjoitit Kreikkaa ja sotilasjunttaa ja muuta. Ja sut erotettiin kuukaudeksi eduskuntaryhmästä, niin mitä opit tuosta? No ehkä opin ainakin sen, että riippumatta siitä, onko siinä mitä aikoo sanoa, jokin niin kuin ihan oikeakin ajatus, niin kannattaa ehkä pohtia sitä, että mitä kaikkia minä, jos olisin lehtimies, saisin tästä asiasta väännettyä. Siis mitä? Nyt Suomea, niin. Siis poliitikko on siinä mielessä vähän hankalassa tilanteessa, että hän joutuu niin kuin typistämään omaa ilmaisuaan kohti yksiselitteisiä one-linereita, koska kaikki muu voidaan tulkita jollain tavalla. Toisin sanoen pitää tuottaa sellaisia yhden tai mielellään maksimissaan 2 sanan mittaisia ajatuksia, koska niitä ei enää voi niin kuin millään leikkaamis- ja liimaamismetodilla saada näyttämään muuta kuin mitä ne on. Ja tämä laskee kyllä sitten, siis minä en väitä, että tämä mun Facebook-päivitykseni 2,5 vuotta sitten olisi ollut mikään niin kuin maailmoja järisyttävä neronleimaus, mutta ongelma on siinä, että jos niin kuin minkäänlaista monitulkintaisuutta ei voi omaa viestintäänsä jättää, koska sen kimppuun hyökätään heti, niin kyllähän se laskee sillä tavalla keskustelun tasoa, että se johtaa sellaiseen hyvin harvasanaiseen ja tavallaan niin kuin, no siis tällä tavalla se hankaloittaa puhetta, jos pitää kaiken aikaa miettiä sitä, että mitä tästä voi saada revittyä irti, jos sen tahallaan haluaa ymmärtää väärin. Niin toivoit tankkeja Ateenan kaduille. Millä tavalla se voidaan ymmärtää tahallaan väärin? Siis siinä oli oikeana ajatuksena se, että demokratia on, mitenkään mä nyt sanoisin tämän niin, että ei voida sanoa, että Halla-aho vastustaa demokratiaa. Siis demokratia on huono kriisitilanteessa sen takia, että poliitikko joutuu päätöksiä tehdessään, tai ei hän joudu, mutta hän miettii, kun ihminen kun on, hän miettii sitä, että miten tämä vaikuttaa minun kohtalooni seuraavissa vaaleissa. Ja tämä monissa tilanteissa estää välttämättömiä, mutta kipeiden ratkaisujen tekemisen. Oletko muuten joutunut itse miettimään tätä? Nyt esimerkiksi eurovaalien alla. Joudut sä jotenkin demppaamaan jotain alaspäin, koska tiedät, että vaalit on tulossa? No en varsinaisesti. Kyllä tässä nyt ihan varmaan luonnollista evoluutiota on tapahtunut omassa ilmaisussa, että jättää sitten sanomatta sellaiset läppätyyppiset heitot, joita nyt välillä tietysti tulee mieleen, niin kuin tulee kaikille ihmisille, ja jos kuuntelee teidän radiolähetystä, niin niitä tulee yhdelle jos toiselle mieleen kaiken aikaa. Siis hetkinen, onko 3 vuotta eduskunnassa pehmentänyt Halla-ahon? Ei se ole pehmentänyt, mutta se on tietysti pannut harkitsemaan sitä, että onko tämän asian, tämän kuningasidean ääneen sanomisesta mitään hyötyä suhteessa siihen potentiaaliseen haittaan, joka sen sanomisesta ehkä on. Hei, koska olet menossa europarlamenttiin vahvasti, Jussi Halla-aho, niin puhutaan kohta vähän siitä ryhmästä, että mihin joudut tai mihin pääset, mihin mahdollisesti haluat. Tässä Korporaatio, hei! Oikein hyvää huomenta, Heikelä Moisio täällä, ja aamuvieras on Jussi Halla-aho, mies, joka muuten on Tampereelta kotoisin ja ravintolakoulun käynyt mies. Koska olet muuten viimeksi ollut ravintolassa hommissa? Kyllä se taisi olla vuonna 1995, että on sitä muutama vuosi vierähtänyt. Alkoholilainsäädäntö on sen jälkeen muuttunut aika lailla ja varmaan moni muukin asia, että tuskin pysyisi tarjotin kädessä enää. Niin sä teit ihan tarjoilijan hommia? Tarjoilijan hommia ja baarimikon hommia. Okei, vieläkö onnistuu sininen enkeli? Kyllä se saattaisi onnistua, mutta en tiedä kuinka. Se oli vähän turhauttavaa sikäli, että ravintolakoulussa opeteltiin sadoittain erilaisia kansainvälisiä hienoja juomia, joita sekoitettiin ja ravistettiin ja tehtiin erilaisia temppuja ja sitten ainakin siihen aikaan suomalaisen
reaalielämän suomalaisen käsitys rinkistä on kossukola, että niitähän sitten baarissa sai tehdä. Ja se on jo eksotiikkaa. Niin. Siis normaalisti tervehdys ravintola kantahenkilökunnalle kuuluu 1 kalja. Mutta ootko tehnyt Kosmopolitania esimerkiksi koskaan? Olen tehnyt Kosmopolitaniakin joskus. Kyllä varmaan vähintään harjoittelutilanteessa olen tehnyt kaikki kuviteltavissa olevat drinkit ja jopa suoriutunut niitä koskevasta käytännön tentistä. Okei. Tämä on mielenkiintoista. Tämä on uusi puoli Halla-ahossa. Toinen sellainen ehkä uusi puoli on suurelle yleisölle se, että koska olet kunnanvaltuutettu Helsingissä, niin sulla on tällainen luottamustoimi Korkeasaaren eläintarhan johtokunnassa, eikö niin? Joo. Miten siellä on mennyt? No se mitä olen nyt tätä itseäni koskevaa viestintää kuunnellut radiossa vuosien aikana, niin varmaan mikään luottamustoiminen ei ole niin paljon kiihottanut toimittajia kuin se, että olen eläintarhan johtokunnassa. Ja olen tosiaan tällä kaudella ollut kaupunginhallituksen tarkkailijana siellä. Kaupunginhallituksella on siis tämmöinen tarkkailija-edustus kaikissa kaupungin virastojen luottamuselimissä. Ei siinä mitään sen ihmeellisempää ole. Siellä tarkkaillaan, että virastot noudattavat kaupunginhallituksen ja valtuuston laatimia laajoja strategioita. Tunnetko leijonat nimeltä kaikki? En tunne leijonia nimeltä, en tunne muitakaan eläimiä nimeltä. Okei, sä vaikutat jotenkin tosi motivoituneelta siitä hommasta. Onko se sellainen niin kuin unelmien jobi? On se siinä mielessä unelmien jobi, että siellä ei tarvitse kauheasti riidellä. Siellä on ollut aina hyvä henki ja onhan se mielenkiintoinen paikka. Joo, onko muuten siis valtuustossa niin kireitä, siis joutuuksia riitelee? No valtuusto on vähän omanlaisensa paikka verrattuna eduskuntaan, jonka toiminta on aika ritualistista ja ennalta arvattavaa, niin valtuustossahan voi sattua ja tapahtua aina mitä tahansa. Siellä on siinä mielessä oltava ehkä enemmän hereillä. Toisaalta ne asiat ovat mittaluokaltaan niin paljon pienempiä, että siellä ei aivan yhtä suurta katastrofia pääse tapahtumaan kuin ehkä eduskunnassa. Se on omalla tavallaan mielenkiintoinen paikka, mutta kyllä valtuustokeskustelut ovat monesti aika surrealistisia, minkä varmasti moni verkkolähetyksiä seuraava on myös todennut. Niin, kouluruokakeskustelu ja mitä kaikkea tuossa Helsingin valtuustossa pari vuotta sitten olikaan. Niin. Mutta hei, yksi iso asia kuitenkin, mikä ihan koko valtakuntaakin koskettaa, vaikka Helsingin päätöksenteosta puhutaankin, on tämä Guggenheim. Mikä on Halla-ahon Guggenheim-kanta? No kyllä Halla-ahon Guggenheim-kanta on se, että kyseessä on vedätys, jolla yritetään nyt puhaltaa helsinkiläisen veronmaksajan rahat yksityisen säätiön taskuihin. Ne laskelmat, joita on tehty kävijävirroista ja muista, niin kyllä ne vaikuttavat aika epärealistisilta. Ja jos Guggenheim-säätiö todella pitää museotaan niin kannattavana hankkeena kuin se julkisuuteen viestittää, niin kyllä sillä varmasti olisi enemmän omaa riskinsietovalmiutta tähän toimintaan liittyvien riskien suhteen. Nythän tässä on ollut homman nimi se, että riskit halutaan sälyttää helsinkiläisen veronmaksajan kannettavaksi. En ainakaan näillä nykyisillä spekseillä sitä kannata. Vastustin myös tätä tontin varausta arkkitehtuurikilpailua varten, koska vaikka tämä nyt ei suoranaisesti Helsingille mitään maksakaan, niin sitten kun arkkitehtuurikilpailu saadaan pidettyä, niin todetaan, että kun näin pitkälle on tultu, niin eihän nyt tästä enää voi peräytyä. Joo, tietenkin. Joo, se on putkessa se on. Hei, ennen kuin soitetaan kappaleen väliin ja sitten jatketaan, niin yksi vielä tällainen pääkaupunkikeskeinen asia, ja nyt kun olet minun edustajani siellä valtuustossa, niin avaudun sinulle tässä. Jussi Halla-aho, turistilaivat, joita tulee tänä vuonna, muistaakseni jotain 400 risteilijää tulee tuo turisteja. Ne käy muuallakin ja pysähtyvät myös sitten Helsingissä, ja heillä on muutama tunti aikaa siinä pyöriä, ja heidät pääosin viedään tuonne teollisuusalueen kärkeen, tuonne Jätkänsaareen, karmeeseen kolhoosiin, kun heidät voisi tuoda tuohon paraatipaikalle kaupungin keskustoihin, missä Ruotsin laivat möllöttävät kaiken päivää. Ja nyt tässä on kuulemma, kun mä oon jutellut Sataman jengin kanssa, niin on ongelma on tämä Kustaan miekka, joka on niin kapea, että siitä ei yli 200 jotkumetriset alukset pääse läpi ja ne ristelijät ei mahdu, niin tarvitaan dynamiittia.
että voidaan räjäyttää se Vallisaaren puoli helvettiin siitä, tai ainakin leventää sitä 20 metriä, että saadaan isot ristiriidat kylään ja turistit paraatipaikoille tuhlaamaan rahaa, tienaamaan kaupungille verotuloja 10 miljoonia vuodessa. Tadaa! No onhan tämä todella hyvä ajatus, mutta en pidä Jätkäsaarta nyt ihan toivottomana, eikä sen entistä vähemmänhän se on teollisuusalue. Kyllä se siitä, kyllä turisti sieltäkin pääsee keskustaan. Right, mutta kun sä katot laivan ikkunasta ulos, heräät 11 aikaa siihen, eilen oltiin Pietarissa, tänään, ja katot ulos, ei jumalauta. Pitääkö mun kämpiä oikeasti tuonne konekannen alle, että mä pääsen ulos täältä sen jälkeen bussilla kaupungin keskustaan? Kun kyllä ne Ruotsin matkaajat, viikkarit ja siljat, niin kyllä ne lähtee vaikka siis oikeasti Perniöstä Ruotsiin, jos siihen tulee. Joo, se on ihan totta kyllä, että ei Ruotsin laivoja välttämättä tarvitse tuossa möllöttää, missä ne nyt möllöttävät, mutta luulen, että Kustaanmiekan räjäyttäminen on ehkä sen mittaluokan hanke, että siihen kaupunkiin ei varmaankaan lähde. Ja nyt mä haluan korostaa, siis ei missään nimessä Suomenlinnalle hän ei saa tehdä mitään, mutta se toinen puoli, joka on se armeijan Jämäsaari, minkä ne nyt päätti antaa, sehän on täynnä jotain vanhoja granaatteja, eikä sinne uskalla kukaan mennä, eikä sinne saa mennä vielä, niin miksei saman tien pantaisi vähän uusia granaatteja tilalle, niin siitä lähtisi. Niin se on tavallaan jo valmiiksi panostettu. Niin, kyllä, yksi seinä helvettiin. Koska siis kyllä mä sitä, meidän pitäisi olla vieraanvaraisia, jotta sieltä tulee ihmiset, ne on muutaman tunnin täällä, ne panee kaiken rahaa haisemaan, minkä ne vaan keksii siinä lyhyen vierailussa aikana. Nyt ne tuijottaa, ne on käynyt eilen Pietarissa, nyt menee huomenna Tukholmaan ja miettii, tänään on välipäivä. Mä oon täällä laivassa, en mä jaksa lähteä tonne. Joo, kyllä. Tämä on suorastaan liikuttavaa, miten kollega on huolissaan turistien Helsingin kuvasta. Mä huomaan, että Jussi alkaa taipumaan tähän ajatukseen pikkuhiljaa. Aamun vieraamme on kansanedustaja, kaupunginvaltuutettu sekä eurovaaliehdokas Jussi Halla-aho ja omien arvailuidemme mukaan ja itse asiassa kaikkien muidenkin arvioiden mukaan mies on heittämällä menossa Brysseliin. Hyvä niin. Jussi Halla-aho, mihin ryhmään, jos nyt leikitellään jo sillä ajatuksella, että europarlamentissa olet, tuletko liittymään tähän Nigel Faragen ja kumppaneiden ryhmään? Jos aloitan vastaukseni sanomalla, että meillä on täysin yksinkertainen asia, niin te älähdätte, että nyt kiertelen ja kaartelen. Mutta tämä valitettavasti ei ole täysin yksinkertainen asia, koska ennen vaaleja me emme tiedä, minkälaisia pienempiä ryhmiä europarlamentissa on. Me emme tiedä, miten nykyinen perussuomalaisten ryhmä siellä, johon myös Nigel Farage ja hänen puolueensa kuuluvat, niin onko sitä enää nykyisessä muodossaan olemassa siellä vaalien jälkeen? No nyt tällä hetkellä perussuomalaista on tässä EFD-ryhmässä, niin, jota UKIP johtaa, eli nimenomaan tämä Faragen puolue. Joo. Mutta kun nyt veikkailee, että se ryhmä hajoaa sen takia, kun siinä on mukana Ranskasta tämä Marine Le Pen ja sitten Wildersi. No he eivät ole mukana tässä ryhmässä. He ei ole mukana ryhmässä. Kun mä käsitin, että ne hajoaa juuri sen takia, että ne ei halua olla yhdessä Le Penin ja Wildersin kanssa. No Le Pen ja Wilders ovat nyt rakentamassa uutta ryhmää europarlamenttiin näiden vaalien jälkeen ja ovat tiedustelleet erilaisten tahojen halukkuutta sitten kuulua tähän ryhmään ja perussuomalaiset ovat ilmoittaneet, että perussuomalaiset eivät ole kiinnostuneita liittymään tähän ryhmään ja varmaan puolueemme johdon toiveena on se, että EU-hun enemmän tai vähemmän kriittisesti suhtautuvat brittikonservatiivit ja UKIP saataisiin samaa ryhmää, mutta se on taas Britannian sisäpoliittisista syistä ilmeisen hankalaa. Joo. Voisitko sinä kuulua saman ryhmään Marine Le Penin kanssa? No mä lähtisin niin kuin pohtimaan yhteistyökuvioita asiat edellä, että onko meillä yhteisiä nimittäjiä, onko asioita, joita me vastustamme yhdessä tai kannatamme yhdessä, ja kyllähän niitä kieltämättä on. En mä ota näiden puolueiden menneisyyteen kantaa tai niihin henkilöihin, jotka siellä toimivat, mutta jos katsotaan ihan puhtaasti sitä, että minkälaisista asioista ne ovat kiinnostuneita, ne ovat hyvin maahanmuuttokriittisiä ryhmiä, ne suhtautuvat erittäin kriittisesti poliittiseen integraatioon Euroopan unionissa, yhteisvaluuttaan, liittovaltiokehitykseen. On meillä paljon yhteisiä nimittäjiä. Tietenkin ne kärsivät huonosta maineesta, mutta täytyy muistaa se, että kun
ajatellaan näitä tämän laidan, jos nyt laidasta halutaan puhua, tämän laidan puolueita eri Euroopan maissa, niin ne ovat yleensä kaikkien huonoimmassa maineessa omien rajojensa ulkopuolella. Jos mennään ruotsalaiselta kysymään, niin perussuomalaiset on natsipuolue, johon verrattuna ruotsidemokraatit eivät ole yhtään mitään, ja täällä on päinvastoin. Eli mä nyt hieman haluan tarkentaa, eli Le Pen kelpaisi sinulle yhteistyökumppaniksi? En mä halua tosiaan kantaa, koska me päätetään puolueena se, että missä ryhmässä me istumme Euroopan parlamentissa siltä pohjalta, minkälaisia ryhmiä siellä on europarlamenttivaalien jälkeen. En minä tätä asiaa päätä. Minä vain totean sen, että minä en pane ketään ihmistä kättelyboikottiin ja minä pyrin tekemään yhteistyötä niissä asioissa niiden tahojen kanssa, joiden kanssa yhteistyö niin kuin asialähtöisesti on mahdollista ja mielekästä ja tarkoituksenmukaista. Tuo pikkasen tämä äärioikea sekasi Euroopassa siinä mielessä, että UKIP, joka sinänsä on niin brittiläisen mittakaavassakin niin aika radikaali tai sanotaan kovaotteinen puolue, niin he ei halua olla tämän Le Penin ja Wildersin kanssa, koska heidän mielestään ne on rasisteja. Sitten on tämä Itävallan Jobbik, jonka kanssa läpään ja Wilders ei halua. Se on kylläkin unkarilainen se Jobbik. Anteeksi, niin just. Menee vanha kuningas keisarikunta sekaisin. Yritän seivailla. Okei, unkarilainen nimenomaan. Ja Jobbikin kanssa ne ei halua olla tekemisissä, koska ne on rasisteja. Taas käsittääkseni Jobbikissa ollaan sitä mieltä, että he ei halua olla tämän kreikkalaisen kultaisen aamunkoiton kanssa tekemisissä, koska ne on taas sitten niinku fasistinen puolue. Niin tässä on, ne raja-aidat on vähän vaikeat. Joo, erilaiset asiat ovat niin kuin se, että mitä on äärioikeistolaisuus ja fasismi, niin se näyttäytyy eri puolilla Eurooppaa vähän eri tavalla. Jobbikin ongelma on erittäin voimakas antisemitismi, joka tuntuu täältä katsottuna niin kuin aika pahalta, mutta täällä ei taas ehkä nähdä sitä, että se on huomattavasti valtavirtaisempaa ajattelua tietyissä osissa Eurooppaa ihan historiallisista syistä, kun se on täällä. Ei sitä voi hyväksyä tietenkään, sitä en tarkoita, mutta sitten on kultainen aamunkoitto, joka kieltämättä on minunkin mielestäni lähinnä natsipuolue ihan lähtien symboliikastaan ja ohjelmastaan ja toimintatavoistaan. Siis kultainen aamunkoitto on tämä Kreikassa vaikuttava? Joo, aivan. Joo. Sitten Le Pen, no se on kieltämättä aika radikaali, mutta toisaalta minun mielestäni Marine Le Pen on kyllä samalla tavoin onnistunut siistimään sitä puoluetta, sen ohjelmaa ja toimintatapoja kuin esimerkiksi Jimmy Åkesson on onnistunut siistimään ruotsidemokraatteja Ruotsissa, että minä näen näitä puolueita mitenkään erityisen huolestuttavina. No miten tämä Tanskan kansanpuolue? Aamun Hesari tietää kertoa, että oikeistopopulistinen Tanskan kansanpuolue, siitä on tulossa eurovaaleissa Tanskan suurin puolue, melkein 26% ennakoidaan. Kyllä tämä on trendi Euroopassa. UKIPista saattaa tulla Britannian suurin puolue ja Front Nationalista saattaa tulla Ranskan suurin puolue näissä eurovaaleissa. Kyllä tässä nyt ihan selkeä protesti on nousemassa kautta Euroopan. Tanskan kansanpuolue on mielenkiintoinen tapaus. Se on ehkä kaikkein vähiten huonomaineinen näistä puolueista, vaikka se on ehkä kaikkein rääväsuisin niistä, ainakin pohjoismaisessa kontekstissa, että kyllähän siellä on erittäin värikästä retoriikkaa, mitä puheenjohtajansa on kautta vuosien harjoittanut. Ja se on toisaalta Tanskan parlamentaarisen järjestelmän ansiosta, joka on hiukan toisenlainen kuin meillä, niin sillä on myös huomattava vaikutusvalta ollut kotimaan politiikkaan, ja se on muuttanut valtavirta-ajattelua Tanskassa voimakkaasti, ennen kaikkea maahanmuuttoon liittyvissä kysymyksissä. Voidaan sanoa, että Tanska on ollut Tanskan kansanpuolueen linjoilla näissä kysymyksissä 2000-luvun alkupuolelta lähtien. Jatketaan ihan kohta. Nopea tiedonanto. Alexander Stubb on vahvistanut lähtevänsä puheenjohtajakilpailuun pari minuuttia sitten. Eli Alex Stubb kilpailee käytännössä pääministerin pallista tulevana kesänä. Rammstein ja Mutsö. Aamun vieraamme Jussi Halla-aho jopa jossain sanalla sanoa lauloi kappaletta mukana. Meille tuli vihja mutta etukäteen, että sulla on heavy menneisyys. Pitääkö paikkansa? No kyllä kai näin voi sanoa. Ei mitenkään kovin kunniakas ja sillä tavalla maailmoja heilauttava, mutta soittelin nuoruudessani speed metal bändissä ja sellaista vapaamuotoista. Speed metal bändissä? Mitä on instrumenttia? Kitaraa? Kitaraa ja sitten niin sanotusti lauloin. Onko näitä, nyt näitä kuunneltavissa jossain? Nyt on saatava.
nauhat esiin. Joo, tästä asiasta oli puhetta bändimme, siis entisen bändimme entisten jäsenten kanssa vuosi takaperin, ja rumpalimme oli niin ystävällinen, että kävi remasteroimassa nämä nauhat, ja ne löytyvät nyt CD-ltä, ja meillä on ollut ajatuksena se, että julkaisisimme ne. Siinä tietysti helposti syntyy sellainen, että nyt rahastetaan, mutta kyllä varmaan kun saamme aikaiseksi, niin ne tulevat saataville. Siis voidaanko me laittaa nyt otsikoksi, että Halla-aho julkaisee levyn? No No niin. Kyllä se varmaan ennemmin tai myöhemmin tapahtuu, mutta älkää nyt panko siihen mitään päivämäärää, mihin mennessä tämä tapahtuu. All right. Saanko kysyä, mikä tämä orkesterin nimi on? Sen nimi oli Blasphemia. Blasphemia? Joo. Okei. Liittyykö se jotenkin punasteluun? Ei se liity punasteluun, sen piti olla Blasphemia, mutta rumpalimme, joka suunnitteli graafisen asun, unohti sen peen siitä välistä pois. Siihen aikaan ei ollut tietokoneita, vaan tämä piti tehdä manuaalisesti, ja siinä olisi ollut niin kauhea työ tehdä se uudestaan, että päätimme, että tämä nyt menee sitten näin. Aivan huikeeta. Hei, sen verran haluan palata takaisin politiikkaan. Mä olen ymmärtänyt jostain sun vanhasta haastattelusta, että sinullakin oli vielä 90-luvulla tapana äänestää milloin kokoomusta, milloin vihreitä, olet äänestänyt jopa Osmo Soininvaaraa, näin ainakin on muistan lukeneeni. Missä vaiheessa kelkka kääntyi? En tiedä, onko kelkka varsinaisesti kääntynyt. Olen tullut ehkä tietoisemmaksi siitä, että tai lähdetään mieluummin siitä liikkeelle, että olin liikkuva äänestäjä siis siinä mielessä, että pyrin löytämään fiksulta vaikuttavan ehdokkaan, ja sitten toivoin, että hän tekee fiksuna ihmisenä fiksuja päätöksiä. Sitten jossain vaiheessa tapahtui naks aikuisiällä, myöhemmällä aikuisiällä, että eihän tämä näin mene, että fiksu ihminen on paljon huonompi vaihtoehto kuin tyhmä ihminen, jos hän on väärää mieltä asioista, koska fiksuna ihmisenä hän pystyy edistämään niitä paljon tehokkaammin. Että oleellista on se, mitä mieltä hän on minulle tärkeistä kysymyksistä, ja oikeastaan vielä oleellisempaa on se, miltä hänen edustamansa puolue on näistä kysymyksistä. Koska valitettava tosiasia on se, että meillä Suomessa vallitsee puoluekurijärjestelmä kaikissa puolueissa, joka rajoittaa aika lailla kansanedustajan tai minkä tahansa luottamustoimessa toimivan poliitikon toimintavapautta. Sitten ei sellainen juttu leipätyöhösi kansanedustajana, niin siellä on valmisteilla eduskunnassa käsittääkseni tämä uusi kyberturvallisuuslaki. Joo. Ja nyt niin Ruotsissa on oltu jo hetken aikaa sellaisessa tilanteessa, että siellä laki sallii tietojen lähettämisen Amerikan vakoiluorganisaatioille ja mitä kaikkia lehdistössä on huhuiltu. Ja nyt sanotaan, että tämä uusi kyberturvallisuuslaki vie Suomen tähän samaan pisteeseen. Onko se menossa läpi? No enhän minä sitä pysty sanomaan. Tyypillisesti on niin, että kun meillä on enemmistöparlamentaarinen järjestelmä, niin kaikki mitä hallitus esittää menee enemmän tai vähemmän siinä muodossa läpi, missä se esitetään, eikä siinä oppositiolla ole nokan koputtamista. Tästä on tullut erittäin paljon palautetta, olemme kuulleet erittäin paljon asiantuntijoita, ja tästä täytyy muodostaa niin sanotusti kypsä mielipide. En mä voi sanoa olevani tämän alan asiantuntija, että joudun luottamaan kyllä itseäni viisaampiin ihmisiin ja heidän arvioihinsa siitä, miten tämä vaikuttaa. No mitä vielä sä oot tällä hetkellä siitä? Sä oot kuunnellut ihmisiä. No olen varmaan viisaampi kuin ennen kuin aloin kuuntelemaan ihmisiä tästä asiasta, mutta kuten sanottua, se, että johtaako tämä siihen, että täältä lähetetään kaikenlaisia tietoja NSAlle ja muille amerikkalaisille viranomaisille, niin tästä asiasta täytyy meidän ryhmässä ja puolueessa muodostaa kanta, joka perustuu toivon mukaan tosiasioihin, eikä perstuntumaan ja intuitiivisiin pelkoihin. Jos mietitään sitä, että tämä pitsi kuuluu niin, että Suomen kilpailuetu tähän mennessä on ollut, ja sen takia täällä on serverikeskuksia, sen takia täällä on rakenteella isoja, täällä on Googlen, Haminan palvelinkeskukset ja muut, että se ei ole sattumaa, että ne on täällä, meillä on hyvä lainsäädäntö siihen, nyt me ollaan pilaamassa se. Joo, meillä on ollut nimenomaan tällä sektorilla monia hyviä kilpailutekijöitä, kylmä ilmasto, vakaa maaperä, ei maanjäristyksiä, ei tsunameita ja tietyllä tavalla poliittisesti harmaalla vyöhykkeellä Naton ulkopuolella ja myös Venäjän välittömän vaikutuspiirin ulkopuolella. Että kyllähän tällaiset varmasti vaikuttavat sitten Suomen kilpailukykyyn, mutta
tai vähentävät ehkä Suomen houkuttelevuutta tällaisten toimijoiden näkökulmasta, mutta sitten herää tietenkin seuraava kysymys, että jos jokin näistä kilpailutekijöistä poistuu, niin mihin tällainen yrittäjä sitten seuraavaksi lähtee? Että kyllä ne vaihtoehdot ovat aika vähissä, jos katsellaan maailman karttaa ja poliittisia liittoutumia, minne kaikkialle NATO ulottuu, missä on epävakaa poliittinen hallinto, missä on epävakaat luonnonolosuhteet, niin kyllä Suomi nyt kuitenkin on aika niin kuin houkuttelevalla vyöhykkeellä tässä mielessä. Niin, kun me ollaan numero 1 silti, niin miksi tavallaan yrittää lujempaa? No en mä nyt ihan noin provokatiivisesti sitä asiaa ilmaisisi, mutta ehkä ei nyt kannata ajatella, että maailma sitten romahtaa tämän myötä. Tähän liittyen löyhästi, niin tänäänhän tulee muuten selvitys niistä CIA:n väitetyistä vakoilulennoista, joita Suomen kautta kuulemma on tehty. Mielenkiintoista. Tämä on kummallista, Jussi Halla-aho. Tämä vakoilulennot on yksi hyvä esimerkki. Minkä takia meillä on sellainen tyyli, että joka kerta kun on mahdollisuus saada jostain aivan mitättömästä asiasta käsittämätön skandaali niin kuin sisäsiittoisesti, vähän niin kuin doping-hiihtoskandaali tai mikä tahansa, niin me tykätään kieriä siinä itse. Ja mä uskon, että Washingtonissa kukaan hirveästi silmäkovana seuraa sitä, miten oli vakoilulentojen kanssa tai Kremlissä tai missä muuallakaan. Omien kiinnijäämisten kanssa, kun siihenkö viittaa? Niin, tai siihen, että lentikö joku kone Suomen kautta vai eikö lentänyt ja kuka puhui ja mitä. Niin, kun suurvalloista on puhe, kun on kyse Yhdysvaltain kaltaisesta suurvallasta, jonka resurssit ovat monessa suhteessa rajattomat tai ainakin erittäin laajat, niin on selvää, että sillä on tällaista toimintaa globaalisti kaikkialla. Ja oltiin siitä moraalisella tasolla mitä mieltä hyvänsä, niin näin maailma valitettavasti toimii. Kyllä tämä toiminta tulee jatkumaan. Haluan tarkentaa muuten itseäni, kyse ei ole vakoilulennoista, vaan salaisista vankilennoista. Laitoin sanan väärin. Joo, ei se mitään. Yksi sellainen erittäin ajankohtainen ja tietysti hyvin populistinen aihe varmaan on tämä tapaus Juha Väätäinen. Eilen uutisoitiin isosti ja vielä tänäänkin jatketaan siitä, kuinka hän Fuengirolassa oli lomalla ollessaan tuhonnut hotellihuoneen ja niin kuin itsekin tunnusti juoneensa paljon alkoholia. Aikooko Jussi Halla-aho perussuomalaisten eduskuntaryhmä puuttua tähän millään tavalla? No, kuten eduskuntaryhmämme puheenjohtaja Jari Lindström minun mielestäni oikein hyvin sanoi, jos se oli Jari Lindström, joka sen sanoi, että alkoholismi, anteeksi se ei ollut hän. Joo, en muista Lindströmin kyllä sanoneen tähän liittyen. Aivan. Joku sitä sanoi, että alkoholismi on henkilökohtainen tragedia. Se on karmea asia. Olen seurannut sitä omassa perheessä lapsuudessani aivan riittävän läheltä. Minun mielestäni sillä ei kannata kenenkään lähteä riekkumaan julkisuudessa ja lyömään sillä ketään päähän. Että Väätäinen on itse tietoinen tästä ongelmastaan ja toivon mukaan paneutuu siihen asian vaatimalla vakavuudella. Eli eduskuntaryhmä toisin sanoen ei tule ottamaan asiaa esille. Sä nyt et ole ryhmän johdossa, mutta... Alkoholin käyttö ei tietääkseni, ja tämän Jari Lindström on sanonut, että se ei ole vaikuttanut millään tavalla Väätäisen työskentelyyn eduskuntaryhmässä, ja näin ollen asia ei minun mielestäni kuulu millään tavalla eduskuntaryhmälle. Alright, Jussi Halla-aho, aika kiittää vierailusta ja tsemppiä vaaleihin. Kiitoksia paljon. Niin, menestystä vaaleihin. Kiitos. Heikelä Korporaatio. Paina Ctrl Alt Del, kun haluatte hyvää.